La la la, din din din, din da da din din, din da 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 din, din da da din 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 din. Dun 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 dun, dun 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 dun, da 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 da, da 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 da, da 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 da. Nousehan kulta ylös, sinulla on maailman kova nälkä jo. Nousepas nyt. Ennen kuin jatkamme, niin sanon, että minulla on ällävika. Okei, äiti, mä nousen. Oikeesti. En mä jaksa laittaa mitä päälle. Aivan aamupalalle. Aamupalan jälkeen. Kultaa, menit sinä huoneeseesi? Joo, tässä mä oon. Selvä. No, sitä asiaa vain, että sinä olet tänään menossa kouluun, eli lähdepäs nyt siitä. Joo. Noin, sainpä hänet lähtemään. Että hän on tylsä. Kun oli tunti. Hei opettaja. Au. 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 En pysy pystyssä. Oikeesti, miksi me ei pysytä pystyssä? Tulkaa vaikka siihen ihan eteen sitten. Te olitte olleet niin tuhmia, että joudutte siihen eteen. Ihan. Joku jää sitten ilman pahan ja tässä on se taitaa olla Amanda. Okei. Bla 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 bla. Valitunnille voitte mennä. Välitunni. Sä oot ihan vitsin tyhmä. Niin, sä oot oikee ääliö. Niinpä just. Joku vitjan nössö. Oikeesti. Laitan. Kun koulu oli loppunut, hän kävi muodonmuutoksessa ja tuli kotiin. Äiti, minä tulin. Kulta, minä kuulen sinusta. Oletko haukkunut jotain muuta? Niin, mitä siitä? Samoin koulussa näin. Ei niin saa tehdä. Ei saa kiusata.
Ei ikinä. Kotiarestio. Viikon. 7 päivää. Ei puhelinkieltoa tai mitään, mutta silti. Ei puhelinta niitä. Mutta ei ystäviä. No mulle niin. Voi ei. Voi ei. Voi ei. Ja muuten sitä vielä, että lähdemme pyytämään häneltä anteeksi. Tule nyt, mennään. Ei. En kyllä pysy täällä pystyssä. Jos. Moikka. Moi. Aika mä ihan sama. Anteeksi vaan sulle. Et saat. Okei, sovittu, moikka. Hiu. Se sattuu. Ja mäpä mennä syömään. Hän on välillä tyhmä. Niin, pyysinkö? Pyysin. Hyvä. Kysyn hänellä. Ei se kuulu. Silti kotiällöstä. Video loppuu. Tämän videon opetus oli: älä ikinä kiusaa ketään.